Tosiaan mulle kartingihan on sillä lailla mielenkiintoinen homma. Mä en tiedä kuinka moni on päätynyt kartingin pariin samalla lailla kuin minä, mutta pikkupojana meillä sattui olemaan kartingauton pelkkä runko. Ja mä toivoin, että se henkilö, joka sen sinne oli tuonut, että siitä kasattaisiin auto, mutta siitä ei tullut koskaan mitään. Se oli runko aina vaan ja se oli siellä ullakolla, mutta syy oli aina se normaalein, mikä on useimmille se syy, eli talousasiat. Eli ei liian kallista kaikella tavalla. Ja se oli sitten haudattu. Tietenkin se oli aina pikkupoikana teininä, aina sit niinku joskus kuuli, törmäs niihin asioihin. Ja sitten oli silleen, että voi kuis siistiä. Menee vuosia. Mä olen jo melkein 40 mittaris siinäkin kohdassa. Kun mun hyvä ystäväni, kenen kanssa mä oon ollut paljon tekemisissä, kertoo yhtäkkiä, että hänhän on siis paikallisessa kartinkerossa niin vetäjänä ja näin pois. En mä ollut tiennyt sitä. Niin sitten päädyttiin yllättäen siihen, että mitkä ne kustannukset on. Ja hän sanoi mulle, että tuommoisen ajettavan auton niin saa semmoiseen hintaan. Mä että eikö se sen enempää maksa? Siitä ei mennyt kauaa, kun niin mä pistin auton hakuseen, käytetyn auton. Mä olin vähän katsellut, että minkälainen se voisi olla, kun mulla oli halu kuitenkin, että jos voisi kokeilla vähän kilvanajoa. Että ei ollut tarkoitus ajaa montaa kisaa kesässä, vaan ihan tyyli 1-2. Mä olin sitten tuolla mun asuinpaikoilla tutustunut yhteen naishenkilöön, joka ajoi aikoinaan itsekin kartingia ja hänen tuttunsa oli sitten myymässä autokamoja ja sieltähän mä ne hain sitten. Siskon mies rakensi siihen hallintalaitteet, mulla oli aika tarkasti tiedossa mitä mä haluan. Mä olin jonkun verran ennen tätä koko juttua niin kuitenkin hakenut tuntumaan kartingin kavereiden kanssa sisäradalla ja oli hyvin koukuttavaa. Sitten mä sain auton, se saatiin semmoiseen kondikseen, se oli koko ajan vähän semmoinen kehitysversio, että sitä mukaan kun sieltä tuli ongelmia tai huomasi jotain voi parantaa, niin käytännössä siskon mies sitä asiaa duunasi ja olin hyvin tyytyväinen ja kovaa mentiin. Se oli semmoista Tomppaa tapasin silloin samaan aikaan, koska mä kävin paljon radalla, niin Tomppa jo pelkästään kerhon puitteissa niin kävi pyörimässä siellä radalla kanssa. Mutta se oli käytännössä enemmän silleen, että se oli semmoinen tuttavallinen, miten se sanotaan, kun vaan nähdään tosi usein, niin tervehditään. Ei siinä oikein sen enempää. En kysynyt enkä paljon neuvoja Tompalta saanutkaan, koska ei oikeastaan muuta tehty kuin moikattiin. Kunnes tapahtui tämä onnettomuus ja mun autopallo. Tietenkinhän se auto pitää säilöä talveksi. Se säilyttiin erään maatilan semmoiseen konehalliin äärimmäisen ylös. Ja siellähän kävi tietenkin onnettomuus ja se paloi se halli. Ja se paloi myöskin se mun auto. Ja sitten siinä kävi tämmöinen onnettomuudessa, että mä tavallaan niin kuin sitten sen palon seurauksena päädyin auton runkoon, mistä mä olin haaveillut sen jälkeen, kun mä olin kartingin pariin tullut. Siitä se lähti. Sen jälkeen ollaan oltu Tompan kanssa minun mielestä aika kiitettävästi yhteydessä valitsevisiin olosuhteisiin nähden. Ja olen saanut apua älyttömästi. Jarihan mä tapasin tuolla Lahden Pipon radalla silloin hänen ensimmäisenä ajokesänään muutama vuosi sitten. Ja totesin, että kyllä on hemmetti sitkeä jätkä ajamaan. Että se oli todella usein siellä ajamassa ja laittamassa sitä autoa totta kai vähän parempaa kuntoa ja keksimässä asioita, miten Jari pystyy toteuttamaan tämän pelkillä käsillä ajamisen. Ja oikeastaan siinä sitten vähän jeesattiin ja kaikkea muuta. Ja tosiaan sen auton palamisen myötä sitten kun Jari soitti, että nyt on että hommataan Energy hänelle ja ehdotin sitten, että okei, että otetaan tommonen reilukauden ajettu runko, minkä saa kohtuu edullisesti ja rakennetaan se oikeasti hyvin, niin kuin mun tapoihin kuuluu. Ja nimenomaan nätiksi autoksi. Ja niinhän me sitten tehtiin. Siinä talven aikana tuli tehtyä aika paljon asioita uudestaan siitä vanhasta autosta. Ja pikkusen kävin hakemassa niitä vinkkejä siitä, kun mä sen vanhan palaneen auton kävin purkamassa siellä Hämeenlinnan varastolla sitten, kun se sinne oli siirtynyt. Ja näin, että miten oli palikoita toteutettu. Ehkä vähän silleen huitasten, mutta toimivasti. Ja sitten itse tuossa sen talven aikana keksin, että
miten voisi tehdä asioita vielä paremmin ja saada ne toimimaan. Ja nehän toimi. Sen verran voi tietenkin sanoa vielä siitä onnettomuudesta ja sen seurauksista, että autostahan ei jäänyt jäljelle mitään muuta kuin moottori. Ihan kaikki muovinen suli ja niin niistä ei oikeastaan ollut mitään jäljellä. Moottori otettiin, se putsattiin, Tomppa teki oman osuutensa silleen, että siitä saatiin pelittävä vielä ja sitten yksi toinen henkilö, joka niitä remontteja tekee niille moottoreille, niin teki siihen huollon. Ja niin se vaan lähti hyvin helposti käyntiin sen jälkeen, kun se oli uuteen runkoon lyöty kiinni. Uusi runko, se oli täysin Tomin kasaama ja omia ideoitaan siihen, paranteluideoitaan laittanut ja muuta. Ja tarvii sanoa, että niin kuin erohan oli aika huikea. Ja se näytti kaikin osin paremmalle, koska ne semmoiset patenttiratkaisut, näkyvät patenttiratkaisut oli jäänyt pois. Ja se rupesi tuntua silleen, että mä en enää erotu suoraan joukosta, ellei tiedä mitä tulee katsoa. Et kyllähän nytkin kun menee varikolle, niin aika moni tulee katsoa niitä käsihallintalaitteita, muun muassa eräs Italian herra. Mutta ei muuten se on ihan auton näköinen ja hyvän näköinen. Ja sitä paitsi ne hallintalaitteet on semmoiset, että niitäkin kehtaa esitellä. Et se ei ole patentin näköinen.